Taisin luota joulukuussa kaksi tällaista salattua helmeä Raaseporista vuodessa. Ja viimeksi olimme Leksvallissa. Tällä kertaa olemme nyt täällä Pohjan Kaasbergiet vuorella, jonka nimi siis ei ole Roihuvuori täällä, vaikka Kaasbergiet sitä Helsingissä onkin. Ja katsokaa, miten upea paikka. Tämä ei tosin ole erityisesti maantieteellisesti piilossa oleva paikka, mutta hyvin niin kuin kiinnostava, koska kun merenpinta oli korkeammalla, niin tarina kertoo, että viikingit pitivät tätä pysäköintialueenaan. Täällä oli veneitä Pohjanpitäjän lahden perukoilla, kun ollaan. Eli viikinkitarinat ja tämmöiset pronssikautiset haudat, minkä vieressä tässä istun, ne on semmoisia asioita, mitkä on aika tällaisia tavallisia täällä meillä rannikolla lähimpänä Euroopan mannerta. Pohjanpitäjänlahti on ainutlaatuinen. Paikallisestihan me kutsutaan tätä Suomen ainoaksi vuonoksi. Lahti on 15 kilometriä pitkä ja se halkoo Raaseporin kaupungin aika lailla tasan keskeltä. Kiehtovaa on sen erämaatunnelma, kun menee tuonne vähän syvemmälle meren suuntaan, koska se erämaatunnelma yhdessä tämän meidän leudon ilmaston kanssa niin muodostaa sellaisen paikan, joka edistää aika harvinaista lajien runsautta. Lahti on siis niin sanottu murtovesialue, eli täällä on sekä makean että suolaisen veden kaloja. Ja loppuknoppi, monet muuttolinnut saapuvat Suomeen juuri tätä kautta. Eli tässähän ollaan, Gateway to Finland. For Vikings and Birds and Things. Kehitys kehittyy. Se on yksi lempisanontojani näistä kliseisistä sanonnoista suomeksi. Pohja on nähnyt aika paljon 1350-luvulta lähtien, jolloin se oletettavasti suurin piirtein perustettiin. Ja se, mitä minä tässä nyt mietin, on, että mihin ja miten haluamme Raaseporin kehittyvän, millaiseksi kaupungiksi, miltä täällä näyttää 2050 esimerkiksi. Ymmärrän, että harvat ajattelee tällaisia kysymyksiä arjessaan, mutta koen, että minulla on sellainen työ, että aina välillä tekee hyvää ottaa kaksi askelta taaksepäin ja katsoa vähän pidemmälle kuin mihin nenä näyttää. No mitä minä nyt sitten mietin tällä hetkellä? Juuri tällä hetkellä mietin esimerkiksi AI:ta, keinoälyä, tekoälyä. Miten uskomattoman nopeasti se on nyt kehittynyt ja tuottaa jo aika kiinnostaviakin tuloksia. Kyllähän me varmaan aika moni mietimme, että mitä tehtäviä tekoäly kohta suorittaa ja kuinka nopea tämä muutos onkaan ja mitä se merkitsee esimerkiksi meille kuntana. Miltä työ näyttää? Aika pian jo. Toinen asia, jota mietin, on sitten enempi tällä tunnepuolella. Eli olen miettinyt aika paljon sitä, että mitä teemme väärin tässä nykymaailmassa, kun tuntuu siltä, että niin moni on todellakin niin väsynyt. Onko se jotain, millä me voimme tehdä jotain kaupunkina tai ihan lähiympäristönä? Mitä voisimme tehdä toisin, että näin ei olisi? Sitten olen miettinyt sitäkin, että kuka päättää tulevaisuudessa, että mitä rakennetaan ja minne. YK:ssa ja EU:ssa, jopa sillä tasolla, niin keskustellaan aika paljon tällä hetkellä maankäytöstä, rakentamisesta, kaupunkien kehittämisestä, luonnon ennallistamisesta ja niin edelleen. Kaikki tämä vaikuttaa tietysti meihinkin Raaseporina Uudenmaan pinta-alalta suurimpana kuntana. Ja se neljäs asia, jonka halusin tässä mainita, niin on sitten näistä makrokysymyksistä se, että mitenköhän me nyt aika vasta äskettäin olemme Suomessa heränneet siihen, että väestömme vääjäämättä vähenee ilman maahanmuuttoa ulkomailta. Mihin kaikkeen se vaikuttaa kaupunkiympäristössä ja kaupungin palveluissa? Aika paljon itse asiassa. No, eihän me tietenkään istuta tässä vaan ja mietiskellä näitä suuria muutoksia. Raaseporin täytyy olla hyvin valmistautunut. Ja kehityskuvista en puhu ihan vain lämpimikseni. Näitä ollaan mietitty hyvinkin paljon yhdessä asukkaiden luottamushenkilöiden kanssa kaavoituksen puolella viime vuonna. Se on osa meidän valmisteluamme ja matkaa kohti Raaseporin yleiskaavaa. Ja yleiskaava, se onkin aika vaikea kuvio. Se on valtava työ. Ja useimmissa kunnissa se voi kestää todella pitkään, jopa 10 vuotta tai yli. Prosessi itsessään on tietysti jo tärkeä selventämään sitä, että miten me ajattelemme Raaseporista ja Raaseporin kehityksestä. Sekä asukkaille että yrityksille on tärkeää tietää, mihin me olemme menossa kaupunkina. Ja saada tietysti sitä kautta enemmän varmuutta investoinneista ja palveluista ja mahdollisuuksista. Joten vaikka tässä huolehdimme ihan arjessa koko ajan päivittäisissä tehtävistämme, esimerkiksi kirjastoissa, puistoissa, kouluissa, liikuntapaikoissa, vesihuollossa, työllistymisen palveluissa, kaduilla, varhaiskasvatuksessa ja niin edelleen, muutamia nyt mainitakseni, niin haluamme kyllä jatkaa yhdessä teidän kanssa sen miettimistä, että millainen meidän Raaseporimme pitäisi olla noin pidemmällä aikavälillä.
ja haluan meidän kaupunkina tietysti mahdollistavan paremmin erilaisia ja uusia tapoja osallistua. Oli kyse sitten digitaalisista kanavista, asukastilaisuuksista tai erilaisista työryhmistä. Mielenkiintoisimmat asiat kun syntyvät usein eri näkökulmien ja taustojen kohtaamispisteessä. Siksi olemmekin painottaneet, että ensi vuodesta lähtien osallisuuskysymykset näkyvät enemmän kaupungin organisaatiorakenteessa ja tehtävissä. Ja sitten lopuksi haluaisin kyllä elää nykyhetkessä. Eli nyt on se ihana aika, joka ruotsiksi on nimeltään mellan hägg och syren, eli tuomen ja syreenin välillä. Se kuvaa minusta vain neljällä sanalla erinomaisesti sitä, millaista on asua sellaisessa paikassa kuin Raasepori. Tämän paikan ihanuutta ja luonnosta nauttimista kaikilla aisteilla. Se alkaa olla aika harvinaista herkkua jopa Suomessa paikoitellen. Eli toivon siis Raaseporille ja raaseporilaisille sellaista kesää, jolloin voimme nauttia siitä kaikilla aisteilla. Niin näkö, kuulo, haju, maku kuin tuntoaistit täydessä käytössä. Elämä on nyt, eikä myöhemmin. Nauttikaa Raaseporista ja voikaa hyvin.